Aloitettiin se jakopäähomma. Löystettiin eka toi iso pultti, sieltä katsottiin, että se aukeaa, ja otettu pois sitä kumminkaan, saadaan konetta pyöriteltyä. Siellä on jo muutama pultti 10 minnin kannalla olevat otettu irti. Mutta otetaan tässä välissä nyt tää apulaitehihna irti, ja sehän menee, otapa sanoa ja laita sinne. 15 millinen lenkki sinne kiristimeen. Ja näkyykö tästä mitään? Sitä sitten käännetään vaan, niin se löystyy. 15 lenkkiä, pieni lenkki jatkoksi siihen. Ja noin. Lähteeksi. Noin, se on irti. Sitten jatketaan taas. Se irti sieltä. Tää olikin tämmönen hihnapyörä, että tässä piti ottaa myös tää pulttikin pois, että se lähtee. Kun no joissain malleissa ei tarvinnut ottaa sitä, mutta tässä näköjään tarvii. Nyt otetaan vaan noi suojat irti tosta ja tommosilla pikkusilla kympihylsyllä. Monta ruuvia siinä oli? 2, 1 vaan. Joo. 1 vaan, niin nyt päästään kattelee merkkejä kohille. Katsotaan sit lisää. Joo. Tehtiin tohon. Nyt kun suojat pois, niin pantiin merkit kohdalle. Ne on nyt tussilla vahvistettu. Tuolla näkyy semmonen, täällä kotelossa se pitää panna paikalle, eli tuossa näkyy tämmönen ura, se ei ehkä tässä näy niin. Ja sitten tuolla on sama homma, se pystyy peilin kautta katsoa, jos haluaa, niin ihan täältä kauttakin. Tuossa näkyy toi ura ja tommonen kolone ja noin. Tuolla on ihan sama homma sitten tuollakin. Varus pannaan aina pantu tussilla merkit hihnaan ja alhaalla nyt on se merkki on vaikea sanoa, mutta täällä on tommonen pieni kohouma tossa ja täällä on vastakappale, mitkä osuu kohilleen. Varuiksi on merkattu tohonkin tussilla sitten hihnaa ja tohon vaippaa merkkiä. Sitten kun mä merkataan ne samat merkit siihen uuteen hihnaan, niin sit se osuu aina kohilleen, vaikka sit sattuisi vähän liikahtaakin. Nyt vaan löystää hihna ja otetaan pois se, ja sehän löystyy tuolta kirjoittajasta. Avataan ruuvi ja käännetään, siellä on sellainen 6-3 kohta. Niin jatketaan siitä sitten. Joo. Purettiin vanhat osat pois. Ja uudet rinnalla. Tää nokka aina pikkasen nytkähti tonne taaksepäin. Täytyy se sitten muistaa asentaessa. Nyt näkee ehkä paremmin ton merkin tuolla tämä merkki tässä ja se menee uraa myöten ja täällä on semmonen vastakappale, mihin se osuu tuossa kohti. Siinä on alakuolokohta sitten merkki. Nyt otetaan vielä vesipumppu irti tuolta. Sitten meidän täytyy täältä purkaa vielä, kun me toi Stefa vaihdetaan tonne. Siihen malliin. Vesipumpussa. Joo, oliko näitä 7 tämmösiä 10 millin kannalla olevia ruuveja. Availlaan ne sieltä ja otetaan irti vaan. Otetaan se sitten irti sieltä.
Joo, se on vesipumppu nyt irti. Vähän sitä joutui koputtelee, se oli aika tiukasti liimaantunut ja vähän hankala paikka putsata noita tiivistepintoja, mutta kyllä ne sieltä nyt saatiin puhtaaksi ja uusi tiiviste liimattiin kiinni tuohon pumppuun ja pikkasen vedettiin tuohon pintaakin, ettei sitten ainakaan vuoda, mutta kun asennellaan se paikoille. Uudet puutit siinä tuli, niissä on liimat mukana ja sinnehän se uppoaa. Joo, oli se Stefan vaihto, niin hypättiin toi vaippa irti tämä tästä. Tämähän nyt ei mene kuin yhdessä asennossa, siellä on tommonen kohta tossa. Ja tuolta nypättiin piikillä toi Stefan pois ja koputellaan tosta uusi tilalle, niin saadaan sekin korjattua samalla. Koputtelehan se sinne. Vesipumppu on siellä kaikki kuin vasara. Tossa. Se menee. Olisiko pitänyt vähän öljysit sitä? Pannas pikkainen vaseliini siihen missä on vaseliini? Huulokseen, niin se saa vähän ensin voitelua. Vedä se sinne ympäri, kunhan mä pystyn. Voit siihen ulkoreunaankin vähän pistää, niin se menee liukkaammin siihen sitten. Kun sivahtaa siihen. Levität sen siitä, niin joo. Sehän menee sinne ja sitten ruvetaan kohta kasaamaan sitten tätä jakopäätä läjää. Joo, se on nyt laitettu. Stefan laitettiin sinne ja pyörä paikoillaan ja katsottiin, että merkit on kohdillaan ja on laitettu kiristäjä kiinni tuonne ohjainrulla. Täällä on niin kuin kaikki periaatteessa sitä vajaa, että ruvetaan laittaa kiinni jakohihnaa. Tuo pujotettu hihna. Pantiin eka alapää tuolta merkki kohdalleen. Sitten lähdettiin täältä kautta ujuttaa. Meillä oli uuteen hihnaan tehtiin kanssa samaan kohtaan merkit ja helpottaa asiaa. Ja tätä piti pikkasen itkauttaa tänne myötäpäivään, niin se osui kohdalleen kanssa. Ja sitten pantiin vesipumppu ja viimeisenä tuosta kiristäjän kohdalta painettiin se siihen. Tässä näkyy merkit on sielläkin kohdillaan ja sitten on nämä autonomatkin ajoitusmerkit on kohdillaan, kun on katsottu. Sitten ei muuta kuin kiristellään se uusiokololla sen verran, että tämä sakara menee tuohon puoleen väliin. Ja lukitaan se sitten tuosta mutterista. Niin sitten pyöritellään konetta ja tarkistetaan, että se on pysynyt siinä. Avaimella vähän pyöritellään kierros ympäri. Sellaista. Näin se menee. Siellähän on nyt sitten paljon nää, mutta apulaitehihna laitettiin
pyöritettiin se kaikki muihin eka. Sitten viimeisenä tähän, niin tuossa oli enemmän tilaa toisella vetää tota kiristintä löysälle, niin sai sen tästä sitten painettua tuohon. Sitten on makuasia, miten se haluaa laittaa. Näähän meillä oli irti tässä edestä. Paisuntasäiliöstä otettiin tää alaletku ja johto irti, saatiin se tänne sivuun ja sitten on tää ohjaustehostimen säiliö nostettu vaan tuohon sivuun. Nyt tuli paremmin tilaa tähän. Nythän se joku letkut kiinni ja hilppeet kasaan ja vedet sisään ja käyntiin. Kaikki nipussa ja kone käy nätisti ja pannaan esteet kaikki sisään. Käytellään lämpöiseksi, niin täällä on pieni tilkka vielä, mikä saadaan tonne lisätä. Siinähän se on sitten valmiina.